Sillä tavalla, että ei yksikään mene eduskuntaan. Miten se nyt näin menee? Ei missään niin ole tarkoitus. Meitä menee useampi sinne. Onko tuo nyt ihan aitoa realismia? No ei se helppo varmaan ole, mutta se kai tässä tarkoitus on, että kerätään kuitenkin yhteisen potti ääniä. Miten sinä sait tämän Reijo Kallion taakse? Siis hänenhän piti mennä aivan toisen ehdokkaan taakse. No sitä mä en tiedä, pitikö hänen mennä jonkun muun taakse, mutta mä oon pitkään ollut itsekin mukana Reijon vaalityössä, että tässä oli vähän tämmöistä vastavuoroisuutta. Annoitko hänelle jotain vaalirahaa? Aikoinaan, en. Nyt kun hän jää oloneuvokseksi ja palkka putoaa, niin kai sinä tuet häntä jollain tavalla sitten? No sanotaan, että en missään nimessä rahallisesti, toisinpäin ehkä, että pystyisin varmaan hyödyntämään sitäkin verkostona. Reijolla on hyvä osaaminen eduskunnassa ja tarvittaessa saa varmaan neuvoja sinnekin, alkuvaiheessa ainakin. Auts, minkälaisia kysymyksiä ja politiikan toimittaja Juha Stoolelta. Hui, jos mä olen sitten vähän lempeämpi. Mutta sitten...